Kohta ollaan perillä. Vihaan tota. Onneksi mä sen edes ratsastaa. No sehän on sitten hyvä. Älä ole tommoinen, mutta sä et saa ikinä kavereita. Mä haluan tyhmiä kavereita. Mä haluan olla paras. Ai jaa. Ihanaa olla täällä. Tule nyt pois autosta. Tiesin, että täällä olisi hyvä pitää suklaata. Täällä on ihanaa. Tule nyt. Älä ole noin. Olkoon. Tässä on pikakerta. Eli missä se tammi on? Otetaan suklaa edes ulos eka. Suklaa. Nukahiks sä? Kun me tuotiin tänne, koska mä nukahin 100 kertaa. Hei, älähän nyt. En mä niin hitaasti ajanut. Sanottu kalju. Oi, ja kun saitte suklaan oikeaan tarhaan. Onko täällä kahvila? Jos on, mä menen. Onhan täällä. Mene tonne. Joo, annan sun luo mennä. Oo varovainen. Hei. Hei, mitäs sais olla? Onks täällä mehua? Onhan. Otetaan hetki. Kestää kauan. Ketä noi on? Joo. Mut ei enää seistä käsiä seisonnassa. Joo. Paljon parempi. Mennään tilaa jotain. Mennään tohon pöytään. Toi on varmaan uusi. Joo. Rauhoitu. Ja minä. Ai hei, sä oot varmaan uusi. No joo. Eikä mä hengat nyt luusereitten kaa. Eli teidän. Miksi täällä olisi näin pahalle? Ei ihme. Tehän ootte siinä. Ei, Milla. Rauhoitu. Kiva. Sä oot mun koira. No niin, hyvät. Hyi, mikä täällä oikeesti haisee? Niin, ei se olla me. Nyt älkää käyttäkö tommosia hajuvesiä. Haisee tänne asti. Se olla me. Tarkoittaako ne mua, koska täällä haisee? Keksin, vaikka tää on aika ellimaista, mutta ei se haittaa. Erika, se olit sä. Mä tiedän. No lui. Oli outoa. Meinaa juuri. En mä suota tota. Tää on pupua. Luuvia. Kiitos kun katsoitte. Laitkaa nämä.